Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n pariin. Pitkästä aikaa ollaan pelaajahaastattelujen parissa ja tällä kertaa yksi uusista hankinnoista 20-vuotias puolustaja Ryan Mahuutta. Moikka! Moi moi! Ja tervetuloa Hakaan ja tehtaan kentälle. Kiitos, kiitos. Tietysti Mustavalko TV:n haastatteluun. Kiitos. Sä saavuit Interistä, Turusta, Haka ja Valkeakoskelle, niin miltä sitä aikaa on täällä toistaiseksi vaikuttanut? Ollut kyllä ihan upeat olla täällä näin, että ihan kiva hengittää muuta ilmaa kuin se Turun ilma, että on ollut mukava olla täällä ja olen iloinen, että olen tehnyt oikein päätöksen, ainakin tuntuu siltä. Että... Okei, loistava kuulla. Sä asut Valkeakoskella, eikö niin? Kyllä. No miltä tämä kaupunki on vaikuttanut? Vähän kuitenkin pienempi tuohon Turkuun verrattuna. On, mutta on täällä sille kaikki tarvittava, mitä tarvitsee, että et sitten jos on jotain, mikä ei ole mahdollista, niin sitten Tampere on tuossa lähellä kuitenkin. Et. Sä oot Tepsin kasvatti, eikö niin? Kyllä. Joo. Ja 2019 vaihdoit Interiin. Kyllä. Niin mikäs sai tämmöteen päätöksen sitten? Kuitenkin jonkinnäköinen kilpailuasetelma näiden kahden seuran välillä on, niin sai tekeen silloin. Joo, junnuista asti on ollut kaksi valmentajaa, jotka on ollut mukaan tekemisissä. Ero Lates on yksi ja sitten on Leo Tommilla toinen. Ja sitten Ero Lates vaihtoi hommia sinne Interin puolelle ja sitten Leksa kans suositteli, että voisi olla ihan hyvä steppi uralle, että menisi koittamaan sinne pelaamaan ja katsoa, että mitä siellä lähtee. Ja sitten otin sen neuvon vastaan ja tein niin. Okay. Eli valmentajan perässä? Kyllä. Joo. No oliko se myös onnistunut päätös? Kyllä, kyllä, kyllä mun mielestä. Okei. Okay. No mites nyt sitten Hakaan? Niin kuin tuossa todettiin, niin mikä sitten sai tänne lähteä, mikä oli se asia, että sai sut tekee päätöksen lähteä hakemaan uusia tuulia muualta? No noiden interiakausien jälkeen just tuntui, että olisi hyvä varmaan vaihtaa maisemia ja sitten katsottiin agentin kanssa, että mitkä vaihtoehdot on mahdollisia ja Haka aina ollut vaikea vastustaja pelaa vastaan ja hyvät valmentajatkin täällä on ja musta tuntuu, että täällä saa otettua just niitä steppejä, mitä ei ehkä saanut siellä vanhassa joukkueessa ottaa, eli Interissä, niin sen takia tänne siirryin. Okay. No mitä sä uskot, mikä oli se syy, miksi Haka halusi sut tänne? Varmaankin se, että on puolustava pelaaja, joka pystyy olemaan monipuolisen hyvä hyökkäysalueellakin. Ja niin ehkä se on se syy. Joo. Kyllä. No mitäs sitten jalkapalloilijana? Mitä sä näet, mitkä on sun ehdottomat omat vahvuudet, parhaat ominaisuudet? Kyllä mä sanon, että just noin hyökkäysalueen hommelit, että 1v1 hyökkääminen, haastaminen ja hyvä vasen jalka, että lähtee hyvät kesotukset myös. Hyvä vasen jalka. Kyllä. Joo. Löytyykö Hakan joukkueesta parempaa vasenta jalkaa kuin sulta? Ei löydy. No niin, hyvä. Mites nyt oot kuitenkin ollut jo joukkueen matkassa jonkin aikaa, että tulit hyvissä ajoin, niin miten sä näkisit, minkälaista jalkapalloa Haka tulee esittää Veikkausliigassa tällä kaudella? Tosi viihdyttävää jalkapalloa, että me hyökätään tosi paljon joukkueena ja saadaan luotu tosi paljon tilanteita pelien aikana hyviä maalipaikkoja. Et sit se on vaan siitä kiinni, että pistääks hyökkäjät sisään. Joo. Se hyvin paljon kuulostaa siltä, mitä Haka viime kaudellakin niin kun, ja on pyrkinyt Tainion alaisuudessa pelaamaan. Et siitä jatketaan. Loppuun vielä semmoinen kysymys. Mä tuossa ymmärsin, että sä sait tässä maajoukkue kutsunkin ihan viime aikoina. Joo. Haluatko kertoa siitä? Se oli Etelä-Sudanin, eikö niin? Kyllä. Joo. Joo, siis yhtäkkiä avaan Instagramiin yksi päivä ja mä näin, että mut on valittu Etelä-Sudanin maajoukkueeseen. Ja oon päättänyt nyt itse kuitenkin, että edustan Suomen tai sitten Kongon maajoukkuetta. Kummalta se kutsu tulee, niin sitten sen mukaan mennään. Mutta niin, siinä kävi sitten. Joo. Eli nyt ei ainakaan Etelä-Sudanin matkassa sitten olla. Ja ei. Aika näyttää, että... Et päädytkö Suomeen vai Kongoon? Kyllä. Yes. Hei, paljon kiitoksia Ryan ja isosti tsemppiä. Veikkausliiga alkaa ihan justiinsa, niin eiköhän
hoidetaan, että Hakan kausi on vähintään yhtä menestyksekäs kuin viime kausikin. Kyllä, juuri näin. Yes. Kiitos paljon.